Mennään tälleen nopeasti jo meidän ikään kuin isoimpaan aiheeseen, mikä tietysti on Jarmo Kekäläisen lähtöpassit Columbus Blue Jacketsista, ja aloitetaan Kime sieltä sinun suunnaltasi. Tässä on puhuttu paljon ikään kuin ääripäistä sosiaalisessa mediassa, että onko Jarmo Kekäläisen aika Columbuksessa onnistuminen vai epäonnistuminen. Siinä, jotain siinä välillä se varmastikin lienee. No, Jarmo on mulle tuttu mies, että mä voisin aloittaa puhumaan Jambesta siellä, kun minä olin 15-vuotias, mutta jos mennään paljon eteenpäin, niin 29 vuotta Jampe oli NHL-palveluksessa mukana, 23 vuotta johtotehtävissä, joko varakeema tai GM, niin hänen aikajakso GM tai Columbuksen aikajakso, hänelle voisi katsoa näin, että mainitsepa mulle toinen suomalainen, joka on tehnyt jääkiekon eteen näin pitkän uran. Mulle tulee mieleen Kalervo Kummola eurooppalaisessa jääkiekossa ja Jarmo Kekäläinen täällä NHL-päässä. Ja se, että puhutaanko hänen ajanjaksostaan, onko epäonnistunut tai onnistuminen, niin mun mielestä se on ihan täysin väärä. Totta kai kritiikki kuuluu lajiin, oot sä sitten valmentaja, pelaaja, GM, presidentti, ihan sama. Se kuuluu, se tulee työn mukana. Ja totta kai Jampe ymmärtää se, että viimeiset pari vuotta ei ollut mitkään nappivuodet, niin sen takia ongelmille on saatava kasvot, joko se on valmentaja, me ollaan nähty niitä potkuja monta kertaa tänä vuonna, tai se on sitten GM, ja nyt oli Jampe vuoro. Otetaan sitten pöydästä mielipiteitä. Tämä 11 vuoden putki Columbuksessa, minkälainen maku Bambille jäi siitä? No onhan nyt ensin todettava, että jos täältä peräpohjolasta Suomesta kiipeet tuonne NHL-joukkueen GM:ksi, niin on jo uskomaton saavutus jo sinänsä. Ja sitten olet parikymmentä vuotta siellä eri NHL-joukkojen johtotehtäviä, se oli Ottavaa ja St. Louisia ja Columbus, niin se jo itsessään on ihan käsittämätön saavutus. No, mitä sitten ehkä viimetteeksi tulee mieleen, että noin valmentajan valinnat meni sitten vähän puihin. Siihen se varmaan kaatui sitten, mä ajattelin se, että Brad Larsen ei ollut hyvä valinta, eikä sitten varsinkaan Babcock. Että varmaan se oli sitten se viimeinen, mihin se kaatui. Että sittenhän tämä Vincentti, Pascal Vincentti vähän pako edestä jouduttiin siihen ottaa, kun Babcock. Kyllä se GM:n tärkein tehtävä tai palkkaus on se päävalmentaja. Ja mun, mä ajattelin, että se, sen takia joutui lähteä, että ne meni vihkoon liian monta kertaa. Niin tietysti Jarmo Kekäläinen on pystynyt verkostoitumaan ja tekee todella loistavan uran. Nyt ehkä viime aikoina sitten ei enää Columbuksessa pystynyt löytämään kilpailuetua. Mutta sitten täytyisi mennä, niin kuin, jos katsotaan isoa kuvaa, että mitkä on ollut Kekäläisen toiminnan raamit, missä toimia, koska mahdollisuudet ohjaa aina valintoja. Ja kun puhutaan sitä, että mikä on NHL sen päätöksentekodynamiikka, eli kuka kantaa vastuuseen ja kritiikin nielemiseen liittyy aina tietysti Kekäläisen iso palkka. Mutta, eli mä haluankin johdattaa tähän, John Davidson on presidenttinä Jarmo Kekäläisen yläpuolella, niin paljonko hän myös on vaikuttanut näihin päätöksiin, valmentajapäätöksiin. Ja nyt ainakin se on varma, että Kekäläinen joutuu kantamaan näistä päätöksistä vastuu. Että hyvä olisi niin kuin isossa kuvassa miettiä näitä, että mikä on ollut Kekäläisen raamit. Yhtä lailla raamit pelaajavalintoissa, Columbus ei ole houkutteleva paikka. NHL on 32 joukkuetta. Hehän ovat varanneet hyvin, mutta he ei ole pystynyt sitä Tortorellan tyhjentämään valtatyhjiöä täyttämään sitten johtavilla pelaajilla tai uusilla valmentajilla. Joten se kilpailuetu, mikä oli siinä omassa kontekstissaan Tortorellan kautta, heillä ei ole nyt ollut. He ovat varanneet loistavia pelaajia, mutta johtavat pelaajat loistaa poissa olla. Heillä on ehkä hyvä tulevaisuus, mutta johtajuutta he tarvivat nyt lisää kentälle ja kilpailuetua jostain urheilusta tai pelistä. Ehkä siinä olisi Kekäläisen, kun hän tulee täältä entisenä pelaajana, niin semmoinen kilpailueti, peli ja urheilun tuominen sinne keskiöön ja sieltä se kilpailuedun löytäminen. Niin, Kime, sinulle kysymys tästä, että jos ikään kuin halkaistaan tämä Kekäläisen GM-kausi Columbuksessa kahtia, se ensimmäinen puolisko, missä Columbukseen luotiin tämä Tortorella-ilmapiiri, mistä Nemokin mainitsi, niin se lienee semmoinen kuitenkin, mistä voi hyvinkin olla ylpeä. No, mulle
Tortorella on tosi tuttu mies, kun se valmentaa tällä hetkellä Flyersia täällä ja on tavannut hänen monta kertaa ja voidaan katsoa, mihinkä hän on saanut Flyersit tänä kautena. Eli odotusarvo oli täällä, mutta Tortorella on saanut nostettua se paljon ylemmäksi. Eli semmoista valmentajaa varmasti kaivataan tällä hetkellä Kolumbuksessa, mutta sanoisin vielä tuohon Nemolle samaa mieltä Nemon kanssa, että sen verran minä olen NHL-elämässä ollut ja tiedän, miten päätökset menee, niin aina kun tehdään isoja päätöksiä, niin ne ei ole GM:n harteilla. Se monesti unohdetaan, mutta niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, että kasvut pitää jollekin aina antaa, niin se on joko valmentaja tai se on GM, mutta mä laittaisin myös katseet sinne John Davidsonin suuntaan, että mitenkä paljon hän on ollut siellä päätöksien mukana. Ja kun tullaan tähän Mike Babcockin valintaan, niin voisin kuvitella, että aika iso sana ja painoarvo on ollut John Davidsonin sanalla tässä hankinnassa. Ja sehän meni ihan vihkoon, mutta niin kuin mä sanoin, kritiikki kuuluu asiaan ja jollekin on saatava aina kasvot ja nyt se oli Jampen vuoro. Tässä vaiheessa sanottakoon, että yritimme saada Jarmo Kekäläistä mukaan tähän lähetykseen, mutta kieltäytyy kohteliaasti, että pitää ottaa nyt happea tässä vaiheessa. Tämä kysymys olisi ehkä ollut hänelle, mutta Bambi, sulle mä sen esitän nyt, kun jo puhuit näistä valmentajavalinnoista, mutta muutenkin Kekäläiseltä tuli muutamia kommentteja, esimerkiksi kun oli pelaajia, jotka ei halunnut Kolumbukseen jäädä, että siellä on ollut pelaajia, joita emme olisi välttämättä edes halunneet. Oliko nämä kommentit esimerkiksi sellaisia yhdistettynä noihin valmentajavalintoihin, että niitä niin kuin virheitä siellä on ollut? Niin, no tietenkin tarpeeksi kauan, kun olet lätkäbisneksessä, olet pelaajana tai valmentajana GM, niin loput saat fudut. Me ollaan molemmat saatu ja Kekäläinen on saanut, että ei se ei niin kuin vähennä sun arvoa mitenkään, että hyvä duuni tehnyt, mutta itse mä ajattelen tossa GM, että varmaan se oli ne valmentajan valinnat, että harvoin GM saa hirveän montaa valmentajaa valita niin sanotusti vihkoa. Ja sitten siinä oli vielä se, että niillä oli se jälkiviisautta, mutta niillä oli Jared Bednar olemassa organisaatiossa, eli tämä Coloradon mestarivalmentaja, kuka on ehkä NHL paras valmentaja, ja sitten sitä ei farmista valittu silloin sitä NHL. Et ehkä se voisi kaihertaa kans, että oli niin huippuvalmentaja omassa organisaatiossa, mitä ei sitten otettu huomioon. Tietysti siihen liittyy varmasti myös Johnny Gaudreau, jos tulee vapaaksi, hänet on sainattava. Pierre-Luc Dubois, hänet draftattiin, totta kai hänet täytyy siinä paikassa draftata. No osoittautui Pierre-Luc Dubois väärän kuninkaan mieheksi, niin kuin on nyt huomattu Losissa ja Winnipegissä. Hänet treidattiin sitten Patrick Laineeseen. No Patrick Laine ei ole onnistunut, hänestä on niin kuin... Kun puhutaan Jarmo Kekäläisen paineesta, niin hänhän on paljon riippuvainen tuosta Patrick Laineesta ja Johnny Gaudreausta, kumpikaan ei ole onnistunut. Ja sitten on tässä nyt viime vuosien aikana on yritetty Lainetta keinolla millä hyvänsä. Välillä on sentterikokeilua, välillä on yritetty käynnistellä eri tavoin. Niin varmaan nämä yhdessä siihen, että sulla ei ole kilpailuetua, sulta puuttuu joukkueesta johtajuus valmentajaosastolta ja free agent marketista ei ole löytynyt täsmähakuja. Niin joukkue on ollut semmoisessa niin kuin, tavallaan semmoisessa johtamattomassa tilassa siellä kaukalossa ja kaukalon välittömästä läheisyydestä, ei niinkään siellä pressbokseista, mistä Kekäläinen Davidson johtaa. Kekäläisen tulevaisuus puhuttaa varmaan vielä lähiaikoinakin aika paljon, mutta siirrytään me tästä toiseen aika sellaiseen paljon puhuttaneeseen aiheeseen, nimittäin Morgan Rielyn pelikieltoon. Noin viikko sitten Ontarion paikallisessa nähtiin hämmästyttävä tilanne aivan ottelun lopussa. Ottavan Ridley Craig päätti ladata täydet tyhjän maalin edessä. Tämän jälkeen Toronton Morgan Riely tyytyi antamaan samalla kovuudella takaisin, mutta hieman kipeämmällä tavalla. I mean, guy takes a clap and you're going to go play patty cake with him, like, no, there's got to be a message sent and I don't think a push is a message, to be honest with you, so I thought it was appropriate. What do you think of the potential of an in-person hearing could mean six or more games? Do you think that's warranted at all? No, I don't personally, but I'm not the Department of Player Safety. I was expecting a fine, a one game max. You know, the kid got up after he saw, you know, nobody was on top of him anymore. Completely fine, and I don't, you know, I think that's got to be taken into account too. You know, these young kids these days are, they're playing a different brand of hockey than I'm used to. The code's changed a little bit, the game's changed a lot, and it's unfortunate that, you know,
a young kid like that can get away with something like that, and then, you know, one of our best players is going to get suspended for. So, yeah, I'd make hockey violent again, get that tattooed on me. Thought it was appropriate. You think maybe the egregious play you were talking about in the first period, like the frustrations boiling over for him for the entire night? No, I think he's reacting to a play. Their player has the right to do what he wants in that moment, and our players have the right to react. That's the motions of the game. That's the way it goes. You say it's appropriate. Why do you think that's appropriate? It's pretty apparent. We spent a lot of time watching pretty much every cross-check that's happened in the last number of years, and ones that I thought were similar in nature to Morgan were nothing close to requiring that. But at the same time, you know, it's, I think there's a history also of events that happen in Toronto and with the Leafs that get more attention, more hype, that tend to lead to something such as this. Sheldon Keefin heitossa on myös perää. Tällä kaudella suurimmat pelikiellot ovat tulleet tilanteista, joissa tapahtuman näkyvyys on ollut vastaavanlaisia suurempi. Kauden 6 rangaistukseen johtaneesta päähän tulleesta taklauksesta vain 2 on annettu 4 tai useampi ottelupelikieltoa. Nämä tilanteet ovat Charlie McAvoyn ja Brendan Gallagherin käsialaa. Sama pätee myös muihin sikailuihin. Laineen jyräys toi Rasmus Anderssonille 4 peliä, David Peronin törkypoikkari 5 peliä ja Morgan Railille niin ikään 5 peliä. Muutamaa vähintäänkin erikoista tuomiota voidaan ihmetellä, mutta harvoin pienen huomion saanut tilanne johtaa suureen rangaistukseen. Pelikieltojen jakaminen olisi hyvä ottaa hieman tarkempaan käsittelyyn. Niin, tässä vyyhdissä olisi aika monta erilaista kulmaa, mitä purkaudutaan. Bambi nyt siitä, että vaikka Toronton pelaajat nyt sanovat, että väkivalta takaisin jääkiekkoon, niin tämä Morgan Railin reaktio tuohon Ridley Craigin tyhjään lämättyyn maaliin oli aika käsittämätönkin ylilyönti. No olipa ensin Ryan Reevesin poikkeuksellisesti tyhmät kommentit. Ihan tuolle pelaajakkeen ei pitäisi edes pelaa enää, ei pärjää enää pelissä mitenkään. Haikailee jonnekin takaisin 20 vuoden takaa. Tällaista koodia ei ole, että jos joku tekee tyhjään maaliin repun, niin sä käyt vetää poikkarin niskaa. Mitään tilannetta ei jääkiekossa ole, että se oikeuttaa sua vetää poikittaisen niskaa. Tuolla tulevaisuuden pelaajat, junnut, kattoo, ne matkii. Hienot kikat, ilmaveivit, mutta ne matkii myös nää. Mä sanon vielä, mikään tilanne ei ole sellainen, mikä oikeuttaa vetää poikkarin niskaa. Totta kai Torontona sä ajattelet, että se on niinku keskisormi niille, kun sä vedät tyhjään maaliin lämäri. No, vaikka se olisi näyttänyt keskisormi, niin se ei silti oikeuta vetää poikkarin niskaa. Tämä oli todella tuomittava. Mä olisin antanut paljon isomman kakun. Sanottakoon vielä Torontona, tietenkin sä hävit Ottavalle. Kun Ottava hävii kaikille muille, niin se alkaa harmittaa. Mutta vielä teetin tästä enemmän pellen näköisen. Niin, kun väkivalta takaisin jääkiekkoon voisi Ryan Reevesiltä ja Sheldon Keefiltä kysyä, että mitäs jos olisitte ihan oikeasti huolissaan siitä, että tulisi semmoinen voittava jääkiekko takaisin sinne Torontoon, että kyllä kaikki keskittyminen kannattaa ihan siihen, että sä Keefinäkin saat sen joukkueen sitoutettua voittavaan pelaamiseen ja sitten, että sä et sula keväällä. Ja Reevesi, että se ei maksa sit pelejä niin kuin Torontolle sun paikallaolo, että pysyisi siinä pelissä mukana. No sitten mitä taas niin kuin tulee tuohon pelikieltoon, niin kyllä ihan hyvin voisi heittää 10 peliä, niin kuin Dale Hunterille aikanaan annettiin Pierre Tourgeonin tämmöisestä samantyyppisestä. Ja Gary Bettman oli silloin se henkilö, joka hoiti kurinpidon ja antoi pitkän pelikielon Dale Hunterille tämmöistä samanlaista tilanteesta. No mitäs Kimi ajattelee koko tästä Toronton vyyhdistä? Tosiaan kun tuosta tilanteesta olisi voinut antaa vaikka sen 10 peliä, mutta Torontossa edelleen nillitetään, että 5 oli liikaa. No ensinkin komppaan poikia Ryan Reevesistä, että ei tarvii enää 20 vuotta mennä ajassa taaksepäin. Make hockey violent again, niin kuulostaa niin järkyttävältä kommentilta, että voisi itse katsomasta lopettaa mun puolesta saman tien. Ei ole mitään järkeä tuossa kommentissa. Se tuo tilanne, jos mä yritän vähän Morgan Railia puolustaa, niin siellä on semmoinen tavallaan kirjattamaton sääntö, että elä ole ylimielinen, kun teet maalin tyhjään maalin. Että jos jotain yrittää puolustaa, niin se on se. Mutta mitä tapahtuu sen jälkeen on täysin käsittämätöntä. Mikään ei anna sulle vapautta lyödä poikittaisella päähän, ei mikään. Että jos Morgan Railey olisi tämän tilanteen ottanut oikein,
niin olisi vaikka vetänyt vähän nuorta poikaa rinnasta ja sanoin, että hei, respect the game. Niin se olisi ollut se oikea tapa hoitaa tuo tyylikkäästi. Ja nuori poika olisi varmaan kuunnellut, että ei totta, ensi kerran mä en ammu lämäriään kuin tyhjä maali. Mutta se, että näitä poikittaisia mailoja, ne ei kuulu jääkiekkoon, kun ne on vaarallisia. Niissä voi käydä ihan oikeasti niin vaarallisesti, että sulla osuu tänne Aatamin omenaan niskaan, niin puhutaan niin kuin hengenvaarallisesta tilanteesta. Että näistä pitäisi rokottaa kovemmin kuin 5 peliä. Niin, tässä on nämä pelikieltojen pituudet on tällä kaudella. Silloin tällä on ihmetyttänyt, silloin kun halutaan, tai ei haluta, vaan siis sanotaan näin, että somessa joku tilanne on puhuttanut, niin tuntuu, että silloin jaetaan enemmän, mutta silloinkin se pyörii siinä noin 5 ottelussa, mutta ei sen enempää. Sitten siellä jää huomiota tilanteita, mistä jaetaan 1-2 ottelua, vaikka siellä olisi päähän kohdistuneita taklauksia syntynyt. Joo, se on vähän erilainen kuin meillä Suomessa tietenkin toi. Että siellä tehdään bisnestä ja halutaan, että siellä kuuluu vähän tappeluja tälle miestä vastaan voimailu välillä, mutta nämä mailalla iskut, poikkarit, mun pitäisi tosi kovalla kädellä puuttua. Että jos sä annat tuollaisen 5 peliä ja jonkun tuhansien sakot, niin se ei tee mitään. Että on niin tyhmiä juttuja, että pitäisi tulla iso pelikieltä. Joo, kyllä se sosiaalinen media tänä päivänä NHL pyörittää näissä pelikielloissa, että kyllä jotain täytyy niinku tehdä, mutta me ollaan niin kaukana täältä sanon, että taikka kyllä me tiedetään, mitä pitäisi tehdä, mutta se on viihdebisnes vielä, ollaan niin kaukana siitä, että ne sais ne rajat näille tapahtumille. Mutta jos me vielä mennään vähän tähän Riley-tilanteeseen, nimenomaan tuo Ridley Craigin lämäriin, mistä Kimekin mainitsi tällaisen kirjoittamattoman säännön, niin olihan se ärsytyskeinona jotenkin täydellinen. Morgan Rileyn reaktio toki lähti ihan lapasesta, mutta näin ärsytetään, eikö niin ole? No joo, tietysti ensinnäkin tässä täytyisi löytää konsensus niin kuin tämmöisellä tällä nuorella pelaajalla ja Rileylla, että vältettäisiin tämmöiset tilanteet. Tuskin Rileykaan haluaa 5 pelin kieltoa tässä tilanteessa, kun Toronto, missä on todella pahassa paikassa. No mitäs Toronto on reagoinut sen jälkeen? Voittanut 3 peliä putkeen. Kun sä oikein nolaat itses Kiifinä ja Reevesinä, mikä se on seuraavana päivänä tulla hallilla? Kyllä sä yrität ihan parastas. Että tässä on myöskin semmoinen käänteispsykologia tullut, että sä yrität sen jälkeen parastas ihan kaikkes, löydä kaikki keinot, kun sä oot itse ollut hölmö ja tehnyt itses naurunalaiseksi. Odotaan Kimeltä vielä. Saat sanoa tähän ärsyttämiseen oman sanasi ja jatkaa siitä vaikka tarinaa, että mikä itselläsi pisti vadin nurin NHL-uralla? No, mua ei saanut kyllä helposti suuttumaan, että minun hermoja sai kutitella aika paljon, mutta sanotaan, että semmoinen niin kuin myöhässä tulevat taklaukset tai jotain naamanpesuja hanskalla, niin totta kai kun se kestää 10 sekuntia, niin se rupeaa ärsyttämään, mutta en mä oikein muista tilanteita, missä joku olisi päässyt oikein kunnolla ihon alle tekemällä koko ajan jotain samaa. Enemmänkin se laittaa mut nauramaan, mutta just semmoiset niinku hölmöt myöhät taklaukset vähän korkealla kädellä, niin ne sai kyllä minut ärsyntymään. Niin reagoida voi monella tavalla. Mikä Bambi ärsytti? No muutama kerran tietenkin, tämä oli Euroopassa, ei ollut NHL, mutta se oli itse pelaava kisoja minuutteja ja sitten vastustajalla voi olla joku 13 hyökkää pelaa yhden vaihon ja yrittää tuolla polvella taklaa tai jotain. Niin siis se oli niin kans, että menee kategoria idioottimaisuus, että yritetään ihan vaan vahingoittaa toista, ei liity mitenkään peliin, pelaat pari vaihtoa. Niin nämä oli mua niin kuin aina pani kyllä vihastuttamaan. No semmoset, kun poikittainen maila tulee tähän hartiasuojuksen ja kyynärpääsuojuksen välimalliin tähän ojentajaan, niin ne on kyllä, ne entiset pakit kyllä osas sen taidon kyllä hyvin. Ja ei tarvi olla iso pakki, ei tarvi olla väkivaltainen, mutta tekee kipeätä. Sanoin vielä tuossa Railista puolustusvuoroa, että ei todennäköisesti yrittänyt niskaa, mutta kun tässä on ne hartiakupit, että kun sä vedät poikkaria ja molemmat liikkuu, niin se ponnahtaa siitä kupista sitten tuohon naamaan. Että ei varmaan yrittänyt tosiaan niskaa, mutta ei se mitenkään pelasta tätä tilannetta. Kun ne isot kupit, kun sä vedät näin, niin se heittää sen mailan siitä yli sit naamaa. Ja ihan sama tämän päivän noissa, kun nähtiin noita päähän kohdistuneita taklauksia. Kyllä täytyy ruveta opettamaan se, että pelaajat tulee täältä altapäin ja varmistetaan se, että ei osu päähän se taklaus. Että suori jaloin ei voi nykyään enää taklata, koska automaattisesti aina pelaajalla, jos on kiekko, on pää alempana.